quiero otro uuden Fortnite videon pariin, jossa outuu täällä päin, niin paina tilaa nappia, niin sä tiedät mun kanavan, se on tosi ilmasta ja sellaista. Mun se ilmoitukset päälle myös, sekin on ilmasta. Ja Item Shop Dogge taas. Tänään pelataan Villefin kanssa taas jälleen kerran ja tultiin tänne päin, koska miksei. Ville, mitä äijä? Ei tässä. Ootko valmis poppaamaan, bro? Luonnollisesti. Monta liikeä Ville haluu? Ville on tällainen, tiedätkö se vähän kalliimpi tuota vieras, niin sä teet sanoa, jos tää sun video ei saa tän verran likeä, niin sit mulla lopettaa, että niin pakko lopettaa tää, niin sanoppa Ville, monta likeä sä haluut? Kyllä me saatiin viimeeksi. Me saatiin viimeeksi, olisiko 2 tonnia ainakin? Ilman, että me pyydettiin mitään. Kyllä se 2,5K pitäisi. 2,5K. Jos me saadaan 2,5K, niin Ville on tyytyväinen ja tulee sitten seuraavankin videoon meidän kanssa. 2,5K, press the like button, guys. Mutta anyways, pointtina, miksi me tultiin nyt tänne, on se, että nyt kun Vendettakala on tullut tähän pelimestaan, pelin tiedostoihin. Niin me oltiin Villen kanssa, bro, me ollaan kuitenkin hyviä kalastajia täällä päin, oltu niinku tehty asia niinku pitkät päivät ja tälleen. On kokemusta löytyy kaikkea, niin me oltiin se, että mennään kalalle, hei. Me tultiin nyt niin sanotusti kalalle. Me tänään pointtina on se, että kalastetaan Vendettakalaa. Ja sitten mä kerron teille vähän kaikkea häksejä, että miten sen voi saada niinku silleen varmemmin, tai miten sen voi saada, tai silleen niinku mistä sen voi saada, miten sen kannattaa kalastaa, mitä onkin kannattaa käyttää, mitä syöttiä kannattaa käyttää, teekö tollasia asioita. Mut bro, mä tarvin vähän niinku metallia. Mäkin tarvitsen mun 40. Tos katot saa muuten metallia. Mut laitetaan tässä kommenttiin, jos joku teistä on löytänyt Vennettä kalan. Ei tässä on kyllä metallia, ei. I am done. Se on musta alueessa keissi. Ei mitään, meillä on riftit tossa, niin voidaan sitä alueen jälkeen mennä tota Loki Slurpee päin. No, skippaa bro, nyt kestää siihen, että me kalastetaan. Täällä on paljon spotteja. Syy miksi tuli tänne, että tää on se mesta, missä kannattaa kalastaa. Plus, mä oon kuullut huu, että tää yläpuoli, tää D1 on se mesta, mistä on niinku eniten ventata floppereita. Sanokaa Doken sanoneen, tää ei mikään niinku varma info, mutta bro, jos mä sanon niin, niin kyllä se on tolleen. Mistä täältä metalli, bro? Ja syy miksi mä haluan metalliin, niin on se, että mä halutaan niinku upgradea meidän tota onget banaaniongeeksi, koska sillä saa, se on isompi chance saada sillä sitten Vennettä fisun. Ja me ei haluta käyttää tai kuluttaa turhaan noita spotteja tällä normiongella, niin mä nyt eka pistän metallit tässä täyteen. Sitten kun meillä on jokaista matskua 100, niin sitten voidaan upgradea tää jutskaksi, manskuongeksi. Bro, tässä menee kyllä aikaa, kun me saadaan ammon omanise. Venä, mä tuon sulle, paljon sun metalli nytte? 40. Mulla on 63. Mä hakkaan tästä kaaraa. Ui, tuossa on kotchest. Mä hakkaan tästä kaaraa sulle ja sit mä tuon sullekin. Niin sä voit vähän teeksä niinku tehdä mitä haluat, vähän katsoa missä paljon teeksä kaalaspotteja, yms. Mä tuon sulle ihan kohta nää. Mut hei, liike putous! Pistä liike! Louki jonkun toisen osan ländää tänne suoraan. Oi, mä sain passin. No terve vain. Kai tää on voittopeli samalta sitten. Vennettä fisukala. Noni, mulla on nyt 215, 200, mä otan rekaan, mä tuun sinne päin. Skirt, bro. Upgradeataan molemmat. Kannattaa muuten käydä osallistumassa mun Instagramissa olevaa arvontaa. Siellä mä arvon 3 kuukautta PlayStation Now-aikaa plus hienot PlayStation X Puman kengät. Ihan kuka vaan voittaa sen, niin me sun tarvii vaan niinku, tai siis niin siinä postauksessa lukee kaikki ohjeet, niin kannattaa käydä tsekkaamassa. Se on se kuva, missä mulla on siniset vaatteet tai värikkäät vaatteet päällä. Niin siihen, kun sä kommentoit jotain, niin sit bro, sä voitat sen. Toivon mukaan. Tai no, 2 ihmistä voittaa mun mielestä. Noniin, tuppa tänne. Ei, mitä aimo rakentin kaikilla mun puulla, bro. Heitä mulle puuta vähän. Ty, ota tästä vähän. Bum. Noniin. Let's go. Bro, meidän pitää jakaantua. Mä otan tän puolen. Ota se toi oikea puoli tai toi puoli tossa. Ui vitsi. Itse kun mä en pysty pingaan, mä vaihdan just mun bindit. Kela jos toi ykkösel, bro. Menaa, ei tullu. Pitää muuten katsoa nää flopperit, niin tietysti niinku voidaan vähän chillaa alueellakin. Joo, mulla on medari ja yksi flopper. Hyvä. Nyt se niinku pointti on se tän iso tällainen video legit, jos mä katson tällaisia videoita, niin mä en pysty skippaa tällaisia videoita, koska mua tietysti kiinnostaa, jos mä skippaan yhdenkin sekunnin, niin sit mä ehkä saan sen, tai sitten missaat sen. Aidosti, niin kannattaa katsoa tää loppuun asti. Ja toivottukaa meille onnea. Joka yksi tike on yhtä kuin yksi Vennettä flopperi, toivon mukaan meille kaikille. So, alue tulee, pura valtio kalastaa ja alue tulee. I am dumb, mikä tuuri. Oh no, boom. Mä kerron kohteille, että mitä? Mitä?
Niin olisi pitänyt sittenkin mennä tonne slurpiin. Olisi pitänyt sittenkin mennä slurpiin. No ei mitään bro. Jos me kuollaan, niin elämä on life, vennettä, kalan, walk, me tehdään kaikkemme. Voidaan niinku pikkuhiljaa lähteä sinne. No ei nyt ihan heti, mutta mä katson vielä, onko täällä fisui täällä puolella. Täällä ei kyllä ole fisui. Oi, jos se on to... Joo. Niin. Mitä? Vasta problem. Mulla on yksi slurpi, yksi flopberitos. Mut se on silleen... se on vähän tuuristikin, että olisikin niinku kalastaa koko pelin niin tälleen. Mut kun alue tulee, niin se on skinny case. Okei, okay, tällainen kala. Okei, täällä monta spottia. Please, yksi vennettä kala, mitä muut? Mä en pyytä, mutta siis vennettä kalan harvinaisuus on 1%. Eli 1% on chance saada toi vennettä kala. Kelatkaa, 1 viitalan %. Meinaan nyt, hui vitsi, kun noin flopperit näyttää vennettä kalat, mä pelästyn aina kun mä saan tollasen. Taas mun joku flopperin. Anna yksi vennettä bro. Siis niitä on silleen okei, okay, vaikea saada jee, mut kyllä niinku se on kuitenkin mahdollista, niin... Oi, täällä on paljon fissuspotteja. Nois. Moro, jos sä saat vennettä kalan, niin älä syö sitä, okei? Okay. Meidän pitää ottaa yksi tuota kuva tosta noin. Ja sitten, siis pointti on se, että... Tai pointti, miksi me vaihtiin banaani ongeksi. No, yksi isoimmista syistä on se, että tällä kun kalastaa, niin mun mielestä ainakin noi jutut tossa, missä on kaloja, niin ne pysyy kauemmin. Tai kattokaa, voidaan niinku kalastaa yhdessä spotissa varmaan 3 kertaa. No ehkä vähän liiotteli. Mut silleen täyttä pointti, että kestää pidempään tavallaan nää spotit. Hei, mennään tänne veneen eteenpäin. Mä vien sut, mä oon kuskina. Bum. Kato mikä alue, oi hdo. Tää on tää meidän suuri rokka on kolmas video, alue menee niinku toiselle puolelle maata. Mitä pitsiä bro. Mulla on tullut 6 kalaa vielä, ei mitään tää. Odotaan nää matkalmarrilla olevat kalat. Mä en sitten onks täällä kaloi muuten, kun tää on tää uus mesta nytte. Ei on mitään. Mun veneellä kanoista meni, se ei toimi näköisesti. Mennään riftiin tos. Kun verran pisut, niin mennään riftiin. Joo. Bum. Bam. Pitiä sitä, ettei veneellä kanoista meni enää toimi. Niin ja sit niin juu, tiedin juu. Elikkä veneellä kalastaminen ei enää toimi, joka tarkoittaa sitä, että kun viime seasonissa tiedät, sä ammut tota hotspottiin, niin sit tuli jotain floppereet. Se oli vähän niinku bugi, Fortnite ymmärsi sen takia ne pysyvät anteeksi, ja nyt se toimii samalla tavalla kuin toimii joskus aikoinaan. Elikkä kun sä ammut hotspottiin, niin sit saat small fries, että niinku ammoi, niinku huono luuttiin sanotaanko. Hei, odotaanko tää haltuun nopee, mitä mieltä? Tää mestä. Tossa on vihun. Miss? Oi shii. Tällä, mennään tälle puolelle, tässä on muutama spotti. Mä näin äsken spotin täällä, minne ne meni mukaan? Mulla on tässä yksi. Tässä mun vieressä. Bro, verrataan shieldit fullille. Totta on kukaan, bro, me ollaan keskellä agency. No niin, mä ammutaan. Bro, nää ampuu kovaa. Mutta vähän, no tarvin vähän niinku, jos sä pystyt ampumaan, niin se vähän... Juuu, mä en tiedä, että tuollaiset aset on olemassa. Mä taisin kuolla. Ammu, mulla on yksi raksa, mä oin sinne päin. Kaikki hyvin chatti, kaikki on under control, ei ookaan. 4, 6, 8 tonne nytte. Mä kuolin. Mulla on pelkkä armi, se 50 kuten. Hyvä. Bora, me ollaan kalalla, miksi sä tuutte muka tekee tollasia asioita? Mulla on simpulsia, laitako pois. Lähetään tuu. Mä kräkkäsin vähän. Heitä meitä tonne päin. Nonni. Tonne. Joo, heitä vaan. Heitä. Paljon se on raksaa? 200. Mulla on yksi, sulla rakentaa. Mä oon Matrix, tuu tänne päin. Nopee, mä oon Matrix bro tällä hetkellä. Oh my god, no ei osunut muhun. Ottaista. Heitä fisui, onks se fisui? Okei. Okay. Noi ampuu kovaa, pitää mennä. Lähetään. Okay. Käydään, tästä kohtaa vennettä. Se on tässä! Okay. Mulla on pakko paittaa nää. Okei, nää olis posi. Mä kräkkäs toi sit toni ei. Hyvä. Mä en saa tappoa sit. Okei. I got you. Mulla on vielä 4 flopperia. Ei mitään hätää chatti, under control, everything is under control, rakkaat katsojat. Mutta noin spesit tästä nopee muuten. Joo. Verä vaan floppi, joo verä. 2 stashia, minei. Tuolla on tommon lentojuttukin, mä otan senkin. Etää mulle vähän aulikon kuteen, mulle ei yhtä. Mennään alueelle, bro, mä heitän kyllä sulle. Joo.
No tässä mä droppaan tässä samalla. Nyt mä saan ainakin raksaa. Hei, mä en ottanutkaan sitä lentojuttua. Mulla ei oo mitään kuten, mulla on 20 AR kuten. Mulla on 577 kutia. Nolla raksa. Mä droppaan. Hei, me ei pitää mennä alueelle. Hei, onko täällä riftiä? Jos täällä olisi rifti, me chillattais passiivisesti täällä. Vitsi, kun te vennette kalon silleen aika harvinainen 1%, että se on aika silleen mahdoton, mutta just kannattaa kokeilla noita taktiikoja, mitä mä sanoin teille, eli mennä just tuollaiseen mestoihin, missä ei ole ketään. Niin kun mapin reunat, niissä on aika paljon hotspotteja yleensä. Ja sellaista. Mun kalaa siis sulla. 3 flopperia. Vetäpä yks tänne päin. Nyt jää enää kuin yks. Joo. No, kyllä mä kertaan helposti. Voidaan ottaa ehkä vähän kaloja tuossa mistin siellä, sielläkin aika monta. Ja sitten kannattaa mun puolesta, tai mun mielestä todellakin ehdottomasti upgradea banaaniongiksi, kun niistä just silleen sulla on enemmän chanssi saada just niitä kaloja ja tälleen. Voidaan mennä. Mä jätän tollasen tuohon. Joo. Split up kodit raksit. Vai vedetään nää naamaa, hyvä. Hyvä, hyvä, hyvä. Täs. Sitten ei muuta kuin bum. Bum. Mulla on 2 bashia vielä. Ne tulee äijii saman tien. Mä en pitäis jotenkin niinku sinikata tonne eteenpäin. No on just, hei päästään kädellä. Tuu kädelle. Mä splashan. Joo, okei. Okay. Tuolla käy splashan. Ai joo. No skippaa, en mä jaksa ottaa. Avaa nyt. Tai avaa tätä! Se ei avannu sitä! Glideria. Vallis se ei avannu sitä glideria. Täällä on setti. Joo. Otan tän nopea tästä. Okei, tässä ihan vieressä. Maltti. Pärjät sä. Mä jätän medarin. Tarvitset sitä medarin, vaan vedäkö mä? No. Vedäpä vaan. Mulla on minei kyllä vedä vaan. Joo, täällä on lisää minei sitä. Joo, pitäisikö mä? Mä olisin päästä, hei mä menen lentoon, se näki mut. Tai mä oon sulla nyt. Mä otan ton bannekin tossa. Se tulee vähän niinku tänne päin sitten. Hello! Yksi vennettä kala! Mä päästään nyt. Paittaa sen, päästään nyt pois. Joo, mennään vakalalle. Toi kulma tossa. Mistä on se käsi? Täällä jossain se käsi, eikö se oo? Täs on mikki. Tää heittää meidät kyllä pois. No, kävellään vaan, bro. Meillä on kuitenkin toimivat jalat tälleen, niin mennään eteenpäin. Mutta mä siis toivon, että joku teistä on löytänyt sen vennettä kalan. Ja jos sä oot löytänyt, niin laita mulle Instagram DM:ssä viestiä direktissä nopee vaan, että slaida mun DM:ää. Ota kuva sit vennettä kalasta ja saat multa shoutoutin. Mä en edes perille. Se on niin harvinainen kala. Okei, mä nyt sanoin, että joo, odotaanko vennettä kala tälleen, mutta se olisi niinku, mutta tää vähän niin sellainen uhkapeli. No ei ehkä uhkapeli, mutta silleen, että aika tuuri keissi meneillään kyllä. Sitä on vaikea saada. Oi, hodo, Silver Surfer, amma take that, brother. Flopperisin. Yks. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, pancho, tu bro. Sanoisinko, että katsotaan, jos me saadaan vielä jotain niinku hotspotteja tuolla päin. Tuo sautis. Joo, mennään tonne alas. Noi bammit tulee. Mä en pysty puhuta merkkaa tällä hetkellä. Niin kun ne fightaa tuolla. Tossa on toi Galactus. Ne fightaa Galactusta vastaan. Me saadaan noi. Ja kun niitä ammutaan. Katsotaan tonne vasemmalle päin. Täällä on Fisu. Täällä on Fisu. Täällä ainakin hyppäs yks. Yks on tossa. Come on, Vennetta! Vennetta! Give us some! Hei, mä katsoin, että oli Vennetta. En mäkään jaksaa. Uudetaan tänne toiselle puolelle. Mä olen päässä niinku tonne noin. South East. South East East väli. Eiku Southin väli. No niin, mulla on alueellakin. Täällä on jotain helikopteria. Helikopteria. Niin onkin. I'ma take that, brother. Oho, menikö se sinne? Meni. Meni, että... Oi, splashi kala tuu, bro. Boom. Antaa noitten fightaa, bro. Me ollaan kalamiehiä, me mennään kalastamaan. Mä en leikit kestä yhtään. Pomppi yks. Miten sä näet ton mukaan? Miten mä en näe? Ah, se pomppi yks. Joo. Noit on nykyään noiten mun mielestä sille, vaikeutettu silleen, että niitä ei näe leikit kunnolla. Mä olen spellelle. Et niitä näkee just silloin, just ollaan tosi lähellä. Kato nyt, noni, yhtäkkiä ilmesty. Ui, flopperi. Toi näyttää niin aina sellaiset keissit. Okei, tossa. Tossa oli vielä toinen, mä näin sen jossain. Niin jo. Mut ei se kyllä tuolla oo. Oho, mitä viitalaa. Mä saan jonkun hienon kalan. Iso kala. Jarredi no bro, popi. Ah, se on tuolla. No. Mä en näe sinne. Jos tämmönen vielä.
Mikä toi? Ah, juu. Selvis. Vennette kala. Yksi prossa, bro. Yksi prossa on kyllä aika kova prosenttimäärä. Tarkoittaa sitä, että... No oikeestaan jos miettii, että 100 kalasta yksi kala pitäisi olla se. Vai? Onks toi ihan huonosti laskettu? Jos niinku yksi, no ei todellakaan, on se aika iso, aika enemmän, juu, ei mitti. Ei midi, skippaa. Mitä noi on? Vuorot on ylhää. Joo, haluatko mennä koneelle? Mitä fit? Tuut sen helikopterille. Joo. Bro, tuu, mua pelottaa noin. Tuu, mene nouse nyt, Oh no, what's going on? Hyvä, ammu vaan nyt. Mä otan dodgea niitä. Mä otan dodgea niitä. Haluatko puskea noit bambei? Joo. Say no more fam. Hyppään YT nyt. Cracki. Jäi kyllä. Okei, mä oon snipe. No tää jäi. Täällä ei namei. Niinku jotain splashee, splashee. Come on bro, what's your purpose of visiting? Tuu tänne. Mä jätän mun rakkaan ongen. Tuu tänne. Varo. Bro, me ei saatu vennettä kalaa, mutta tiedätte miten me saadaan W key, you know bro. Tää ei tippu äänyt, nyt. Get out of my face! Mennään tehdään joku hieno temppu tälle. Missä se vika? Tuo on tässä mun edes. Ai, kato tää. Kato. Tää, okei. Okay. Hello! Hello! Merhaba! Täällä on RPG. Bro. Se ampuu itteensä vielä, mä tiiän. Älä ammu sitä, pelätä tankaa. Se ampuu itteensä tuolla, mä vannon. Pikaks. Come here boy! Peace control. Ah, mulla ei raksa! Ah, hyvä. Walk like fish house. Get out my face house. Mutta valitettavasti rakkaat katsojat, tälläkään kertaa me ei saatu vennettä kalaa. Se johtui täysin siitä, että meillä oli täysin huono tuuri jopa vennettä kalan suhteen, että stormin suhteen. Mulla menti mappin ylhäältä tossi niinku ihan alas. Onks tää Ville sun mielestä fresh? Eipä ollu. No eipä ollu, mutta jos joku teistä on saanut sen vennettä kalan, niin laittakaa ihmeessä mulle DM ja laittais kommenttia, jos on saanut sillä sen. Ja mennään ensi videon parissa, käy ottaa Villen kanava haltuun. Saadaanko Villille 100 tilaa täyteen? Silloin on, paljon sulla tilaa, bro? 50 Docker Family, parasta ihmistä, käykää tilaa, ottakaa haltuun, se olisi peace and love baby, itemsop Docker tässä, moro.